Joo, tässä on ylikonstaapeli Hiironen ja me ollaan valvomassa poliisi tietenkin ja me ollaan valvomassa täällä Kontula yöelämää ja tossa noita nuorisoporukata pyörii tossa niitä ihan selvästi. Näitä valvomme tässä aika tarkasti. Että täällä on ollut häirikköä helvetisti, että me yritetään saada nyt kuriin vähän tänään. Täällä on pari sivaripartioa myös meidän lisäksi ja pari tavallista piiripartioa. Ja sitten toi vartiointikeskus auttaa meitä niin kuin tällaisessa perustoiminnassa, että jos näkee, niin saman tien tulee ilmoitus meille. Me lähdetään sinne niin ja ollaan ihan chillisti, että me ollaan niinku sivareet ja niin sit ne ei tajuu meitä, tai tekin ne ehkä hogaan lähtee karkuun. Me lähdetään saman tien perään. Joo, nyt on tulossa puhe. Halo, ylikonstalle Hiironen. Aha, joo. Hei äkkiä mutka siitä niin takas tonne noin. Siellä on nähty graffiti-jengiä. Siellä on muuten vartijat paikalla. Ne on yrittänyt saada kiinni niistä. Niin ollaan huomattu, että siellä on jotain pientä graffiti. Joo, me ollaan tulossa sinne niin hei. Mitä siellä nyt on? Siellä on nähty, että graffiti-jengin ilmoitus on tullut, että siellä jotain graffiti-jengiä härisee taas. Että tää on tällaista taas, että ei tässä on muuta kuin pidätyskamat päälle. Joo, tässä on Hiironen. Me ollaan nyt passissa tässä näin. Me huomattiin, että noin 2 epäilyttävää kaveria tossa noin. Me ollaan lähes nyt hiljalleen varjostaa niitä ihan tässä näin. Katsotaan tajuutta mitään. Nää on ilmeisesti niitä kaverit, mitkä me ollaan. Vitsit on tullut häiriösoitto tässä pitkin vittu viikonloppua. Nyt mulla rupee riittää kohta. Katsotaan mikä tässä on. Sanotaan valvontaa. Mitä tässä niinku yleensä toimitaan nyt? Nyt tapahtuu. Noniin! Nyt meni katsomaan. Tää siellä skannu. Joo, nyt lähdettiin. No, saatiin heti 2 kiinni. Mitä? Siihen seinään vasta. Poliisi 67 sai 2 epäilytyä kiinni. Uittilan tiellä 57B. No niin. Tarkastus on tehty, ei löytynyt mitään. Miksi äsken lähdit pois kuule juokseen noin lujaa, kun aivan vähän epäilyttää täällä? No mä et pelottaa tosta autoa. Miksi te et pelottaa tällaista autoa? En mä tiedä, kun sieltä voi tulla joku... Mulla on turhaa jauhaa paskaa, mulla samaten teet vielä putkaa 3 päivää, mulla on oikeus. Kello on 12 yöllä, että seuraa. Vähän säikähtää. Kello ei ole mitään väliä näin myöhään. Täällä on liikkunut 2 päivää semmosia epäilyttäviä henkilöitä, just niinku te. Kun ei vähän aikaa epäilyttää, että jahtaanko mä itteeni vai teitä? Joo. Epäilys oli kyllä vahva, mutta näyttöä ei löytynyt. Päästin pojat tällä kertaa menemään kotiin, ettei tule mitään kommelluksia. Vielä oikeus tulee minua vastaan. Jumalauta. Voi jumalauta. Voi jumalauta, mä oon idiootti. Miksi mä päästin? No ei muuta kuin lapraa sormenjäljet vaan esilleen. Musta tuntuu, että siellä on pakkaakin sormet. Ei se mitään. Täällä kops tällä kertaa. Kiitos.